Moi! No niin, päivää. Eli Tää on toinen yritys tähän. Me tehdään... 2 haastetta, eli toinen on niistä se, että me tehdään ilman peiliä meikit. Ja toinen niin. on se, että me tehdään ne 3 minuutin sisällä. Ja nytkin mä sanoin, että me ollaan peitetty tästä tää, missä meidät näkyy, niin lehdellä. Et me nähdään vaan toi aika tos, mikä menee. Ja Siis me tehtiin tää jo kerran, mut sit mulla loppui muistikortti just sopivasti mun kamerasta, että puolet jäi. Niin meillä on vielä vähän edellisen kierroksen jäämiä naamassa, mutta se nyt ei haittaa. Ei, ja kohta on enää 10 sekuntia siihen, että me aloitetaan. Ja tästä tulee ihan hirveet. En suosittele heikkohermosille. Missä se yksi tumma meikki voidaan? En mä tiedä. 5, 5, 6, 5, 7, 5, 8, 5, 9. Ja nyt on. Mun iho ei tykkää yhtään. Ei munkaan. No okei, onneksi mä en käytä meikkiä ollenkaan, niin mulla ei niinku haittaa se, että mä vähän pistän. Tai Suomen olla vastapainoksi ilman meikkiä koulussa. Ehkä olisi ihan jees. Mä nyt... Mihin sitä laitetaan? Ihme, kun mä en käytä meikkiä, voida tapaa hammastaan. Hyvinkin mahdollista kohtaa. Nyt on mennyt puoli minuuttia. Älä nyt äiti tule tänne, peri pois! Ja mulla on vaan tällä lievästi tummempaa tää. Tällainen päivittynyt luukki. Siellä kesä on tulossa. Nyt mä teen niinku maailman upeimmat kissa. Joo, mä huomaan apua. Mä voisin tehdä... mä en tiedä mitä mä teen. Ikinä ei voi olla liian vähän kajaalia. Aivan. Mä teen turkoosin. Mau. Ei, älä. Jäikö tosta edes mitään? Ei. Okei, faktis. En mä tosta nyt kuulkaa, tämähän on... Mulla on selvästi poskipunaa. Mä tukehun mun poskipunaa. Menaas, nyt on mennyt niinku minä ja puolkohtakö? Joo. Ei nää haittaa, vaikka nää mätsänä. Se on aina se, mitä mä havittelen mun Kajaaleissa, että ne ei mätsää. Ei voi ikinä, ei kukaan Mona Lisa. Mä pistän kyllä nyt punaiset huulet sillä. Punainen kunnia. Mä laitan pinkit, koska... Bam. Tuosta käveli joku ohi, hän on varma. Voi vittu, varmaan piti meitä tosi upeina. Ja nyt pistän mustat. 5 minuuttia lähti käyntiin. Ja siis kulman väri levitetään tunnetusti sormella. Aivan. Enää mun pitää vähän pehmentää noita mun kissoja tuolla. Mitäs tykkäät? Pistetään vielä vähän ripsaria. Ei, millä sä laitoit? Eikö sulla mitään puuterisupia? Ei kun No. siis, onks tää? Ei, se on kulma. Mä kumminkin harjaan ne, koska ainahan ne pitää kai harjata. Mä oon nyt niin ihkulla päällä, että tästä tulee pinkki. Ja viimeiset puoli minsaa lähti käyntiin. Aikoja sitten. Hetkinen muuten, koska mulla on nyt semmonen emo-fiilis, vaikka mun hiukset on ylhäällä. Pistetään tämmöset ihan ympäri. Niin, mulla on vähän väsynyt päivä ollut tänään. Sitten pitää korostaa näitä. Noin. 5, 5, 5, 6, Mä oon 7, valmis. 5, 8, 5, 9, 4. Okei, no niin. Ja nyt Nyt me musta nähdään. lehti. Oh Ei! my. Oh my. Sä näytät taas niinku tuolta kertaa kauniimmalta kuin minä. Mulla on aina tää, että mä oon niinku niin jäljessä muodissa, että mä en osaa näyttää noin. Mä sanoisin yhden ihmisen, jolta sä näytät, mut mä en viitti. Vähän joo, totta. Okei, nyt pitää tehdä duckface. Kiitos. Joo. Mä varsinkin tykkään tästä, kun mun toinen kulmakarva Varsinkin on kun mun tommonen. nuttura on tällainen ihana kotilo tuolla. Okei, hyi, mä näytän zombia. Hyvin laitettu kajaalit. Siis mä en oo tehnyt noita kajaaleita, Mä en oo. mut kun niinku hyvin Oi, pitää. kato mun kissakajaaleita. No tää meni aika hyvin. Se meni ihan hyvin. Aika ylläri, hei.
Glowfish. Kehitetäänköhän me vielä muita haasteita? Ei tiedä. Katso, jos löydetään. Ei, mutta Joo. kiitos. Tää oli tässä ja toivottavasti kuolitte. Ei, kun toivottavasti nautitte.